oliko toi oikeasti vielä kuka. Just se kaveri, jonka pitikin tässä pelissä tehdä maali. Kuten ehkä äänestä huomaatte ja tuutte huomaa videon voiceover-klipeissäkin, mä oon valitettavasti nyt flunssassa ja sen tuutte siis kuulemaan, koittakaa selvitä. Mut hei, nyt lähdetään kattoo HJK vastaan Haka, klassikku derby-matsi. Ja sinne päinhän me lähdetään. Mä en kyllä kerto kaikki sen tiedä, että kuka vilkuttaa kameralle noin, mutta näköjään se on just minä. Tämän päivän ottelu pelattaisi meille hyvin tutussa paikassa, nimittäin Bolt Areenassa. Ja mitäs tästä olisi enää kerrottavaa? Paikka on auennut vuonna 2003 ja kapasiteetti stadionilla 10 700. Me ollaan saavuttu stadionille. Täällä on tää tapahtumatori. Tällä kertaa tänne on löytänyt aika paljon enemmän porukkaa. Ja seuraavaksi lähdetään vähän katsoa, että onko täällä eri hinnasta, koska mä oon kuullut vähän huhua, että täällä saattaisi olla eri hinnat. Ja mitä mä oikein tarkoitin noilla eri hinnoilla? No aikanaan tuolta on nimittäin saanut eri hinnalla esimerkiksi juotavaa, mitä stadionin sisältä, mikä on tietenkin suuri moka, mutta asia on korjattu. Numero 80, kello! Kauheesti ei ole vielä porukka löytänyt katsomoa. Yllättävän tyhjää, mutta se voi johtua ihan hyvin säästäkin. Ja kun tuossa toivotettiin pelaajat sisälle, niin voi sanoa, että tunnelma oli aika laimea. Mä otan kuitenkin jännää peliä. Mä veikkaan, että saattaa tulla aika tasainen. Katsotaan, miten käy. Jees. Ja nyt kaikkien teidän lempiohjelmanumero, kuinka kauan veikkaaja kerkes kuvata ennen aloituspotkua. Yleensä menee yli 15, joskus yli 20. Tällä kertaa päästiin 12 sekunnilla. Tän on pakko olla uusi ennätys. Ja ei hätää, tää ohjelmaosio tekee paluun myös tulevissa jaksoissa. Otteluhan alkoi siis hyvin räväkästi. Molemmat joukkueet prässäs todella kovaa. Ja oikeesti haasto yksi vastaan yksi tilanteissa. Oli myös kiva seurata, kuinka nämä joukkueet ei todellakaan halunnut päästää toisiaan hyville maalipaikoille. Ja rikkeitä hyvissä tilanteissa nähtiin todella paljon heti pelin alussa. Peli tälleen alussa on ollut kyllä todella viihdyttävä. Molemmat joukkueet prässää kovaa, molemmat joukkueet haluaa tehdä maali. Tosi hienoa, koska mulla on ollut vähän sellainen kuva, että nämä Haka ja HJK väliset matsit on ollut aina tosi tylsiä ja kauheita. Mutta kiva nähdä, että nyt on oikeasti sellaista vanhaa ja derby-meininkiä. Nyt kotikatsomon Eetu voi kertoa teille, että oliko toi oikeasti pilkku, koska mä katsoin linssin läpi, mä en valitettavasti nähnyt yhtään. Mä tätä videota tuijottelin toviin, enkä valitettavasti saanut yhtään selvää, mitä tässä tapahtui. Näyttää siltä, että Haka-pelaajan polvi saattaa ihan vähän osua HJK-pelaajaa, kun hän lataa tuota laukausta, tai sitten klubin pelaaja potkaisee itteensä jalkaa. Mut kerro kommenteissa, mä en osaa nimittäin sanoa yhtään. Ensimmäinen puoliaika menty tasaisissa merkeissä. Molemmat joukkueet prässää kovaa, molemmat joukkueet pelaa kovaa. Mutta HJK 1-0 johtaa asemassa seuraavaan puoliaikaan. Nyt tässä välissä käydään hakemassa tuollaisella Foodora Eatillä tehty ruoka. En tiedä miten homma toimii. Katsotaan kuinka helppo homma. Oli sen verran erikoinen story, että mä voisin nopeasti selittää, mitä tuossa oikein kävi, niin ei olla enää niin pihalla. HJK-stadionilla on siis tällaisia QR-koodeja, jotka vie tällaiseen ruokalähettisovellukseen, missä sä saat pienen alennuksen, jos sä tilaat ton Boltin sisällä ruokaa. No, mähän käytin sen, tilasin kanaa ja riisiä, ja se sovellus sanoi, että tää ruoka on saapunut tonne Junnu päätyy. Ja mähän istuin aurinkokatsomossa, mitä tehdään. No, jonkin aikaa juteltiin järkkärien kanssa. Ja he välittivät tästä mun ruuasta aivan valtavan paljon enemmän kuin minä. Ja tekivät kaikkeensa, että mä sen ruuan lopulta sitten sain. Parastahan tässä oli se, että se mun ruoka ei ollut esikin mennyt sinne Junnu päätyy, vaan se oli siis siellä aurinkokatsomassa odottamassa. Mutta valtava kiitos järkkäreille, että te välititte mun ruuasta noin paljon. Se oli oikein sydäntä lämmittävää ja arvostan suuresti.
reikiä. Santeri Hoskitaan kultapotkustaan numero 94. Just se kaveri, jonka pitikin tässä pelissä tehdä maali, niin Ervin painaa HJK 2-0 johtoa. Kattokaapa tästä videolta ja heittäkää oma arvauksenne, kuinka paljon katsojia tässä matsissa oikein oli. Nimittäin tuolla kuuluteltiin, että yleisö olisi pitänyt olla noin 6500, mutta mä en usko siihen. Mä veikkaan, että tässä oli maksimissaan 4000 katsojaa. Mutta kiva kuulla teidän mielipiteet kommenteissa. Ja voihan se olla, että noi lasketaan nykyään jotenkin omalla tavallaan. Ja esimerkiksi lipun ostaneet, se on aika yleinen tapa ilmoittaa yleisömäärä. Kattokaa muuten tää kuvio. Ihani järkyttävän komea. Tollasia mä haluisin nähdä lisää. Hämäs vastustajia ihan täysi, mutta näköjään omiikin sen verran paljon, että omat rikko tuolla vastustajan boksissa. Haka tietenkin yritti hakea sit vielä tasotusta otteluun, mutta HJK-puolustus oli liian kova ja tää haavoitti Hakan puolustusta sen verran, että tuolla omassa päässä meinas soida useamman kerran tämän 2-0 maalin jälkeen. Hyvin lähti ääntä kuitenkin klubipäädystä, piditte hienoa meininkiä ja kaikki 12 valkeakoskelaistakin oli tullut otteluun. Ja matsi alkaa olla viimeinkin loppunut. Ei Haka tosta enää valitettavasti voi nousta. Pitäisi tehdä 2 maalia 3 minuuttia. Mut pakko myöntää, oli kyllä viihdyttävä matsi ja ruokakin oli hyvää, seura oli hyvää, kaikki oli tänään hyvää. Ja näihin positiivisiin tunnelmiin on hyvä lopetella, poistuu katsomosta ja lähteä lämmittelemään sisätiloihin. Niin kuin tuossa videolla totesin, mun mielestä meininki oli oikein hyvä ja pelikin hyvin viihdyttävä. Suosittelen kovasti käydä katsomassa klubin matseja. He on selvinnyt tuosta alkukauden kriisistä ja taistelee jälleen kerran mestaruudesta. Kiitos, että katsoit videon loppuun asti. Minne haluatte, että mennään seuraavaksi? Mulla on yksi ylläri tulossa teille tuossa tulevaisuudessa. Hei hei!